Moi, mä oon Lotta ja tässä on Kevin ja tässä on meidän uusi video. Moi. Mä oon pohtinut jo pitkään, tai pidempään, en pitkään, siis kuukauden, että mä haluaisin ehkä ottaa ripsien pidennykset pois ja koittaa vaan olla taas omilla ripsillä. Ja laittaa sen ripsien kestotaivutuksen ja ostaa sitä X-Lashes ripsiseerumia, että jospa ne omat ripset kasvaisi kivasti. Niin mä oon nyt matkalla poistamaan mun viimeiset ripset. Seuraavaksi nähdään ilman ripsiä. Huomenta. Täällä ollaan kaljujen silmien kanssa. Mutta ei se mitään. Jotenkin nyt kun ei ole niitä ripsiä, niin pystyy silleen harjoitella meikkaamistakin enemmän. Tai mulla on semmoinen fiilis, että mä haluaisin taas vähän opetella laittaa jotain niinku luomiväriä ja silleen. Voi kertoa, että ei tunnu hyvältä. No, niinhän sanoo, että alku aina on vaikein. Miksi mä lopetin kesäksi tämän urheilun? Tekisi ihan sikana mieli hommata salikortti, käydä salilla, mut kun mä en oikein voi. Tai mä en voi antaa Kepan olla yksin kotona enempää kuin mun työpäivät. Niin sit mä en oikein tiedä, milloin mä kävisin siellä salilla. On mulla sentään onneksi toi tolma tein nytkin, mut siinä on toki vaan 20 kiloa, muistaakseni painoa. Et sitten joskus kun mä oon vahva, niin se ei tuu riittämään. Tänään oli day one. Eli tärkein saavutus oli se, että mä tein jotain. Ja se on nyt tehty. Thanks, Kevin. Tässä on hauskaa aina se, kun Kepa tulee aina tähän nuoleskelemaan mun naamaa tai istumaan mun päälle, kun mä yritän treenata. Anyway, nyt mun pitää vaan nyt nauttia siitä, että mä tein jotain. Ja mä oon koko viikon syönyt terveellisesti, suht terveellisesti, ei sen terveellisemmin nyt tarvikaan syödä. Kyllä tää tästä taas lähtee. Ei oo ripsiä enää, mutta mä oon menossa ottaa ripsien kestotaivutuksen. Toivottavasti tulee hyvät. Hello. Onko sä niin kipäin näkyy? Buongiorno. Buongiorno. Cafe. Lähetään lentosuutta. Buongiorno kaikille teille siellä katsomossa. Mä tykkään tästä paikasta nyt. Buongiorno. Ihana, ihana. Niin hyvä you. Palvelu. Have a cupcake. Oh my god. Siis mä en kestä. Todistajien läsnä ollessa mä voin nyt sanoa, että viimeiset 2 tai 3 videoa on ollut sille, että mä oon edityinen ne kokonaan itse. Täällä on tapahtunut mikä se on? Edistystä. Niin. Mä oon edistynyt. Look at this snack. Tiedätkö se semmonen, kun sä lapsena piirrät jonkun piirustuksen ja sä haluat ihan intsinä näyttää se sun vanhemmille. Niin mulla on semmonen olo, kun mä oon tehnyt videon. Niin sit mä haluaisin vaan, että sä näet sen, mä oon niin ylpeä, että mä oon osannut tehdä se itse. Huomenta! Tänään on maanantai, uusi viikko ja toka työviikko. Loman jälkeen. Kyllä tää tästä. Me herättiin Kevinin kanssa, tai mä heräsin siihen, kun Kepa alkoi pitää semmoista yökkäämisääntä tossa aamulla varttivalla 5 varmaan. Sit sitä kesti varmaan 20 minuuttia ja se vaan niinku yökkäili, mutta ei tullut niinku oksennusta. Ja mä olin tietty vähän silleen, että oh god, mitä nyt tapahtuu. Mutta mä oon joskus lukenut, että koirilla tommonen niinku kennel yskä ja yskä ylipäätänsä, niin voi olla semmoista, että se kuulostaa siltä, että se yökkää ja yrittää oksentaa. Mutta sit kun ei tietenkään voinut olla ihan varma, niin se oli pelottavaa, vähän säikähdin. Sit Kepa meni nukkumaan ja sit mä tarkistelin, että se varmasti hengittää ja niinku kaikki on ok. Sit me nukuttiin vielä hetken aikaa ja sitten kun mä heräsin tossa joskus 6 aikaa, sit se taas alkoi se yökkäily. Niin sit mä ajattelin, no parempi
olla niinku varma ja mä varasin semmosen etäeläinlääkärin niinku videopuhelukonsultaatiojutun. Sitten se sanoi heti, että Kevinillä on varmasti niinku yskä. Että se on varmaan kennel yskä, että se on joku virus ja pitäisi mennä pois ihan levolla, että toki pitää seurata, että jos nousee vaikka kuumetta tai vointi huononee, ruoka ei maistu, niin sit pitää tietty mennä lääkäriin, mutta nyt otetaan lepoa. Elikkä ihan siis tosi lepo, kun Kevin on niin pieni koira, niin pitää ihan niinku kantaa se ulos käymään pissalla ja sit vaan niinku hoitaa tarpeet ja kantaa sisälle, että vältetään niinku kaikki ylimääräinen. Kyllähän on ihan tämmöisellä niinku suht vilkkaalla päällä, vaikka ehkä vähän väsyneempi kuin yleensä. Miksi sä nukkumaan Kepa, kun sä et sais täällä nyt kauheasti rällästää? Niin. Mä jaksoin tehdä tommosen aamupilates-treenin, yes! Ei mikään kauhean rankka, mutta kuitenkin. Nyt mä oon erittäin iloinen, että mä tein sen. Saan laittaa tänään eka kertaa näihin mun ripsiin ripsiväriä. Kun niitä ei saa pestä eikä kastella mielellään 48 tuntiin, niin mä laitan vasta tänään sit eka kertaa ripsaria. Katsotaan, miltä näyttää, onks mulla niinku yhtään. Kyllä siellä nyt selkeästi jotain ripsiä on jäljellä. Et kaikki ei oo tuhoutunut tossa ripsien pidennysten kanssa. Ja nyt mä teen puuroa, koska ei oo oikein mitään muutakaan. Tänään mä teen puuron oikein maitoon. Siis jos et oo ikinä tehnyt puuroa maitoon, varmaan aika moni on, mutta esimerkiksi mä tein tossa vielä muutama vuosi sitten aina veteen, kunnes mun ihana entisessä työpaikassa mun työkaveri sanoi, että tai teki mulle puuroa maidolla. Se on ihan hemmetin hyvää. Mä aina nyt välillä teen nykyään puuroa maidolla. Oliks tää mikään päivän tärkein uutinen tai siis vinkki? Ei varmasti, mutta se oli vinkki kuitenkin. Hyvä, ainakin Kepalla maistuu ruoka. Hienosti. Näyttääpäs hyvältä tää puuro. Ja appelsiinimehuu mä hemmottelen itteeni. Aika on koittanut, nimittäin ripsiverin aika. Mä jännittää! Siis mulla on aika pitkään noi ripsien pidennykset. Siis silloin ennen kuin mulla oli pidennykset, niin mä inhosin laittaa ripsiveri. Koska mulla se leviää aina joka paikkaan ja mä haluan, että ne on niinku täydellisesti, ei yhtään paakkuja ja niinku sitten ei yleensä tule yhtä mitään. Tää on mun lemppari ripsiväri. L'Orealin Telescopic. Oh, sori, mä luin viesti. Wow, mulla on ripset. Oho, kattokaa nyt, sitä menee joka paikka. Onneksi mä kävin taivuttamassa nää, koska mitä hittoa. Ne näyttää hyviltä. Vai kuvitteleks mä vaan? Wow, ne on hyvät. Mä oon tosi tyytyväinen, koska mä olisin voinut kuvitella, että mulla ei ole omia ripsiä niinku jäljellä yhtään. Tämähän on totta kai niinku tän taivutuksen ansiosta, että nää näyttää näinkin hyvältä. I love it! Tukaa mun asua. Aika businessnainen. Mä ostin H&M:ltä tän blazerin. Maksoi 40€. Ja tää on vähän tämmönen oversize, tää on siis ihan mun koko 36, mutta tää on tämmönen vähän iso. Ja mä tykkään tästä, mä mietin vaikka kuin pitkään, että okei, ostaks mä tätä, tuleeks mun käytettyä. Mutta mä tykkään tästä. Mä en ikinä pue koko musta asulta, mulla on tosi harvoin vaan mustat vaatteet. Dansku rakastais tätä asua varmaan, koska se tykkää sillä aina mustaa, se lempiväri on tyyli musta. Mun mielestä mä näytän niinku, että mä oisin jonkun alan asiantuntija. Iltaa. Mä oon tullut töistä kotiin muutama tunti sitten. Kävin myös tänään hieronnassa, koska mun selkä on ihan sikakipeä ja nyt mun pää on särkenyt 3 viikkoa. Ajattelin, että asialle täytyy tehdä jotain ja sitten tein. Ja menin hierontaan ja oli tosi hyvä. Joo. Ja nyt kello on varmaan 10. Mä alan tekemään tonnikalapastaa. Mä nyt yritän, että mä tekisin koko ajan enemmän ja enemmän itse kotona ruokaa, koska mun pahe on Wolt. Ruuan tilaaminen. Joten tässä sitä yritetään nyt sitten. Mä oon nähnyt TikTokissa on pyörinyt tämmönen tonnikalapasta-resepti. TikTok on välillä hyödyllinen, siis aina useastikin oikeasti on. Sieltä mä oon saanut tosi paljon kaikkia meikkivinkkejä, ihohoitovinkkejä.
vinkkejä. Kaikin näköistä vinkkiä se välillä tarjoaa. Kevinin yskä on paljon parempi. Se ei ole juurikaan yskinyt itse asiassa. Mut katsotaan, toivottavasti tästä tulee hyvää. Mä en oo ihan varma, onko mikään tonnikala on suuri ystävä, mut... Onks 3 valkosipulikynttä liikaa? Might be. Koska sit mä kyllä... Okei, mä laitan 2,5. Ei se ole liikaa. Onko se? Ei toi ole liikaa todellakaan. Saisinko mä tomaattista tällaista? Wow. Onpa makea. Mulla puuttuu jotain ainesosia, mä en muista. Siinä oli kevätsipuli, mutta kun kaupassa ei ollut sitä. Mulla on valkosipuli ja tomaattia. Sitten mä laitan ruokakermaa, tomaattimurska ja tonnikalaa. Sitten mulla on noin. Tadaa. Sitten puristetaan tätä juttua. Kuinkahan paljon? En mä tiedä. Mullahan on semmonen kolmijalka jalusta tolle mun puhelimelle, niin miksi mä en käytä sitä, kun sitä nyt selkeästi tarvittaa? I don't know. Mä en oo pro. Dansku saisi varmaan sydäriin, kun se näkis mut on tommut. No ei oo kauheasti mitään mausteita. Mä laitan pikkusen chili flakesei. Mä en tykkää tulisesta. Mä en tiedä, mikä mun on tullut. Mä oon alkanut käyttää vähän tämmöstä tulista maustetta. Okei, grillimauste oli varmaan virhe. Oh my god. Mulla ei oo mitään muita mausteita yli kuin grillimauste. Ja joku paprika. No niin, tungetaan nää tonnikalat tänne. Tulkaa ulos. Kello on 10. Mä haluaisin maistaa tätä, kun se on valmis. Voiks mä syödä iltapalaksi tonnikalapaistoa? Tadaa! Valmis. Okei, tää ei näytä välttämättä kauhean hyvältä. Tai no itse asiassa mun mielestä tää näyttää hyvältä. Koska tää on just hemössö. Kattokaa miten säälittävä pikku annos. Yllättyyks joku, kun mä sanoin, että tää ei maistu ihan hirveesti miltään? Mutta mun mielestä tää on hyvää. Mä lisään vähän suolaa huomenna, niin avot. Mites Kepa, oliks mulla asiaa? Sinne sänkyy sit ollenkaan teidän ylhäisyytenne. Mitä? Heräsin tänään ajoissa, suht aikaisin, 6:00. Alun perin mun tarkoitus oli, että mä treenaisin tänään aamulla, mutta mulla on ihan sika kipeänä paikat siitä eilisestä hierannasta ja sitten mulla on eilisestä ja lauantaisesta treenistä myös jalat ihan kipeät, niin sit mä ajattelin, että no, mä en ehkä tee tänään treeniä, että mä treenaan mun aivoja, mieltä mieluummin kuin kehoa. Meillä oli podcastissa vieraana hypnotisoija. Apua, mitäs kaikki tittelejä hänellä on? Nyt mä en muista kaikkia hänen titteleitä, mutta Sami Minkkinen. Siis hypnoosi oli mulle ihan uusi juttu. Mä en tiennyt hypnoosista yhtään mitään. Mä ajattelin, että se on semmonen, että se on ehkä niinku viihdekäyttöön niinku semmoista hauskaa. En mä tiedä, mä en oikein tiedä mitä mä ajattelin. Mut ainut mistä mä olin kuullut, niin on joku, että eroon tupakasta niinku hypnoosin avulla. Mut kun Sami oli meidän vieraana ja myöskin Danskun videolla vieraana, niin mulla avautui niinku ihan uusi maailma. Mä olin niin ällikällä lyöty koko tästä hypnoosijutusta. Sami teki meillä kaikille ensin semmosen herkkyystesti hypnoosin. Ja mä olin aika herkkä, mutta Jani oli muakin herkempi vielä. Niin sitten Sami teki Janille hypnoosia. Hän hypnotisoi Janin muun muassa seuraamaan semmoista tuolia. Janin oli pakko päästä istumaan yhteen retkituoliin. Ja se oli ihan uskomatonta. Ja mä opin, että sillä voi tehdä ihan sikana asioita. Siis kuunnelkaa se podcasti, jos teitä kiinnostaa, mutta siis esimerkiksi Sami kertoi, että jollekin oli tehty avosydänleikkaus hypnoosin avulla. Tämä, kenelle leikkaus oli tehty, niin hän oli allerginen kaikille anestesialääkkeille. Hänet oli leikattu silleen, että hänet oli hypnotisoitu silleen, että hän ei tunne kehostaan kaulasta alaspäin tyyliin mitään. Ja sillä pystytään auttaa ihmisiä ihan sairaan paljon. Ja niin kuin esimerkiksi pääsemään
eroon peloista, tavoittelemaan parempaa elämää. Tosi isoja juttuja ja mä olin niinku aivan, mä olin myyty ihan heti. Samilla on omat nettisivut ja sieltä löytyy häneltä semmoista hypnoosimateriaalia ja kaikenlaisia kursseja ja kaikki tämmöistä meditaatiojuttuja ja näin. Hänellä on myös YouTubesta löytyy ihan siis ilmaiseksi matskuja, mitä voi kans testata. Niitä mä tein ensin pari. Esimerkiksi mä tein semmoisen joku, YouTubesta löytyy Samilta semmoinen rohkeus, teemana rohkeus tai joku tämmönen, se on ne maanantai-massahypnoosi. Mä tein sen tuossa kesälomallani. Se on vähän niinku semmonen meditaation tapainen, että Sami puhuu, sä keskityt kuuntelemaan siihen. Mulla käy hyvin usein niin, että mä melkeinpä nukahdan. Mutta sit mä kuuntelen niitä aina välillä uudestaan, jos musta tuntuu, että mä oon nukahtanut ihan kesken ja mulla on mennyt vähän niinku ohi, mutta mä uskon, että se silti jotain tekee, vaikka vähän nukahtaisikin. Joo, mä kuuntelin sen rohkeushypnoosin. Kyllä mulla tuli heti semmonen olo, että mä niinku kuulin ja ymmärsin, mitä mun sanottiin ja niinku tuli ehkä semmonen, että miksi mä en ois rohkea. Niinku herätti vaan ajatusta ja siis no, siitä jäi hyvä fiilis, mutta en mä sit jäänyt sitä ajattelemaan sen enempää. Mut sit mä tajusin sen jälkeen, että kun mä olin tehnyt ton rohkeushypnoosin, niin viikko pari sen jälkeen me mentiin powerparkkiin. Ja mä en muista, koska mä olisin uskaltanut viimeksi mennä mihinkään huvipuistolaitteeseen. Mä en ole ikinä tykännyt niistä. Mä pelkään korkeita paikkoja. Mä niinku en tykkää mistään vuoristoradoista. Mä inhoon sitä, kun tiiäks, on joku mäki ja sua ottaa mahan pohjasta. Ja siis, kun musta tuntuu, että mun sisuskalut niinku lentää ulos musta. En mä tiedä, mä en tykkää siitä yhtään. Mua pelottaa kaikki. Mulla on aina ollut vaan suoraan semmonen kieltäytyminen, ei, mä en tuu mihinkään laitteeseen. Sitten me mentiin powerparkkiin. Ja mä uskalsin mennä semmoiseen oikeesti, niin kuin se lasketaan jo vuoristoradaksi. Mä en muista, mikä se laitteen nimi oli. Siinä oli, siis mä tiesin, mä näin, että siinä oli semmoinen ihan just semmoinen hirveä alamäki, mikä tulee ottaa mahan pohjasta, mikä on siis mulle ihan hirveetä. Ja mä uskalsin mennä sinne. Mä menin sinne, mua pelotti ihan sikana, mutta mä tein sen. Ja mä niin kuin jotenkin halusin tehdä sen. Mä olin vaan silleen, että mä haluun tohon, mä niin kuin, mä aion tehdä sen ja mä kokeilen sitä ja mä tein sen. Dansku kuvasi TikTokia siitä ja mä voin laittaa siitä pätkän tähän. Se oli hirveetä. Kun mä en oo moneen vuoteen halunnut edes yrittää, mä vaan että ei. Se on saman tien ei. Mä en tuu mihinkään tommosiin laitteisiin. Mä oon se, joka pitää niitä kasseja. Nyt yhtäkkiä sen jälkeen, kun mä kuuntelin sen Samin rohkeushypnoosin, ja mä oon silleen, että itse asiassa mä haluun yrittää, mä haluun mennä. Ja mä tein sen, se oli hirveetä, mutta mä tein sen. Ja sen jälkeen oli vuorossa Tukkimäki, mistä löytyy sitten taas Danskun YouTube-videosta materiaalia. Ja täytyy sanoa, että se oli paljon pelottavampi vielä kuin se vuoristorata, koska se viimeinen alamäki on ihan sikakorkea. Hyi, mulla tulee kylmät väreet, kun mä oikeesti mietinkin sitä. Se on ihan sikakorkea, tosi niinku jyrkästi alamäkeä ja se tulee ottaa sun mahan pohjasta. Ihan sikana, ui kauhean. Ja mä tiedän, että se on monen mielestä varmaan ihan naurettavaa, että mitä hittoa, että se on vain yksi vuoristorata. Siis todella moni tykkää käydä vuoristoradoissa. Mä inhoan sitä, mä pelkään sitä niin paljon. Me mentiin siihen, sit kun se saakelin tukki lähti liikkeelle. Hyi, se oli ihan hirveet. Siis mä aloin itkemään, koska mä pelotti ja ahdisti niin paljon. Sitten se tuli se viimeinen mäki, mä olin ihan, siis se oli niinku, mä olisin voinut oksentaa, kun mun mielestä oli niin kauheeta. Mut mä tein sen, mä selvisin elossa. En pätkääkään, en nauttinut, mutta mä tein sen. Ja mä en tiedä, miten helvet, anteeksi, mutta miten mä uskalsin tehdä sen. Siis niinku, mä olin itekin niin yllättynyt. Jostain se rohkeus tuli. Se tuli sieltä Samin hypnoosista. Ja nyt mä oon täysin vakuuttunut. Mä uskon kaiken, mitä Sami mulle sanoo. Mä otin semmosen, olikohan se kuukauden paketti nyt ainakin ensin, noihin Samin hypnooseihin hänen verkkosivullaan. Ihmiset treenaa lihaksia ja kehoa, mut aivan liian vähän kaikki ihmiset treenaa niiden mieltä ja ajatuksia. Ja kun mäkin oon tiedostanut aina, että mun niin kuin pahin vastustaja on ihan oikeesti mun omat ajatukset. Mä oon niinku aivoistani välillä todella tyhmä. Mun täytyy alkaa treenaamaan, että mä pääsen pois tämmöisistä mun tyhmistä ajatuksista, jotka vaan vetää mua. Mut pääpointtina tässä on nyt se, että kirjoittakaa YouTubeen Sami Minkkinen. Ettikää sieltä joku hypnoosi, jonka aihe niinku on semmonen, mitä te haluaisitte treenata. Testatkaa sitä. Niinku antakaa sille mahdollisuus. Kuuntele se. Mieti sitä.
Kuuntele se toisen kerran, kuuntele monta eri. Jos se teho on sulle samalla tavalla kuin mulle, niin god damn, hyvä me. Niin me ollaan nyt kuulkaa sit voittamattomia. Oh my god, mitä äsken tapahtui? Siis mä sain itseni kiinni äsken hymyilemästä joulu-TikTokille. Mitä tapahtuu? Mä en halua, että tulee joulu, mä haluan, että on aina kesä. Mut se näytti ihan sairaan hienolta ja sit siinä soi se joululaulu ja se tunnelma vaan niinku valtas mut saman tien. Yhtäkkiä mä tykkään joulusta vai? Ei! Suomen joulut ei näytä siltä, mitä siinä TikTokissa näytti. Se on nyt täydellinen joulu, tiiäksä? Okei, mä haluan mennä Leville tänä jouluna. Mä haluan mennä Leville. Mä en oo ikinä ollut. Ja siellä on varmaan semmonen kaunis joulu. Oh my god! Meneekö mun tulevaisuuden suunnitelmat nyt kaikki uusiksi? Mä oon suunnitellut, että musta tulee sen verran menestynyt ihminen, että mä voin asua kesät Suomessa ja talvet jossain, no vaikka ihan siis Euroopan jossain maassa, mutta missä on kuitenkin vähän kivempaa. Danskun kanssa ja Kevinin. Okei, työpäivä pulkassa ja me aletaan katsoa Kepankaa nyt Friendien sitä reunionia. Ja mua itkettää jo alkusanat, mä en kestä. Mä tuun itkemään läpi tämän koko jakson. Suihku. Mulla on mun viherjuoma. Pitäis juoda se. Haisee ihan tuolta kalaruualta. Meillä oli joskus akvaario, kun mä olin lapsi. Nyt mä laitan vähän kasvoöljyä. Ja sitten tehdään gua sha. Siis kattokaa. Eka kertaa omistan nyt punaisen huulipunan. En ikinä käy punaista huulipunaa, mutta mä halusin testata. En tiedä, mitä mä ajattelen. Huomenta, tänään on perjantai. Oh my god, älkää kattoko. Tuli rappusia. Kattokaa mun päivän asu. Tää on Danskun. Tää on Antti Tapani. Huomenta. Tänään on mun synttärit. Jee. Täytän 26. Ja mä sain eilen mun kaverilta ihan sairaan hyvän syntymäpäivälahjan. Nimittäin hän tuli yllättäen mut tänne suikkilaan. Toi mulle semmosen ison lahjapaketin. Siellä oli kortti, että tuletko kaasokseni. Ja sit siellä oli kaikki aivan ihania pikkujuttuja ja lahjakortti ravintolaan. Siis ei voi parempaa lahjaa toivoa. 2 vuoden päästä on häät. Ja musta tulee eka kerta kaaso. Me mennään tänään mun kavereitten kanssa dinnerille ja drinkeille. Tupla D juhlimaan mun synttäreitä. Pakko pistää. Retki viinilasi. Täydellinen. Jee! Synttäri lounaalle. Kello on tasan 4 ja pöytävaraus alkaa nyt. Ja Dansku on jossain, ties missä. Ollaan vähän myöhässä. Pekku Naamio. Siellä on kristalleja oikeita siellä kynttilässä. Ja jatkot huudettu. Kampaamon jatkot.
ja lähti. Mä sain Danskulta maailman hienoimman lahjan. Ensinnäkin kauhean iso kimppu ruusuja. Au! Rakkauskirja. Mikä se olikaan, että on jotain lentopisteitä? Että me päästään Santoriniin, Kreikkaan. Ei, toi just on toi täydellinen Mamma Mia-paikka. Tää on oikeesti ihan liika. Kiitos. Kepa. Mulla ei oo enää synttärit. Nyt mä oon vaan vanha. Kevin, mitä sä sanot täällä? Seuraavaksi on Kepan synttäri. Eli helmikuussa. Järjestetäänkö Kepalla semmoset söpöt synttärit? Hulluimmat koirasynttärit koskaan. Niin. Put the dog down. Mitä me tänään keksitään, kun mulla on masennus, kun mulla ei ole enää synttärit ja mulla on pikku darra. Ei tuu mitään hyvää, mä katsoin jo, mä oisin mennyt äitikaan ja sunkaan. Kotona ollaan naamapesulla. Oli kiva viikonloppu ja nyt on kiva aloittaa arki. Aika hullu, että mä sanon noin, mutta aamurutiineihin kiinni toivon mukaan. Uudistetaan naama. Tiedättekö se, kun darrassa kun on, niin sitä aivot elää ihan omaa elämäänsä. Niin mulla tuli semmonen olo tossa junamatkalla, että hitto, pitäisikö ostaa papukaija? Tää Dansku sanoi, mutta papukaija olisi jotenkin sulonut. Kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit, vai mitä, Kepa?